Oikein 10 vuotta täynnä ja 30 000 ihmistä ja väsynyt, mutta onnellinen olo. Kaikenlaista työstä ja täysin. Ei viitti valintaa. Lemmi on hyvä biisi, hä? Eiköhän? Tyytyväisyys on vaikea laji. Maailma on täynnä joutava marina. Ei vaan muut sanoa. 10 vuotta tehty duuni, kasvatettu ja kehitetty ja nyt sit saatiin 30 000. Kasaajalla edelleen Suomen suuri urbaanimusiikin festivaali ja siitä kiitos työntekijöille, artisteille, kaikille festarivieraille. Tää oli ihan huikea kokemus. Kiitos. Se oli niin pienestä kiinni.